moi. Mie on tosiaan tuosta B-rapusta, niin eihän vaan haittaa, että me on tätä mattoa pesemässä tässä, kun tässä on niin hyvin tilaa. Joo, siitä vaan. No hyvä, kun mulla on nuo oma yksiön pesutilat niin mahdottoman pienet, niin eihän siellä lähde mattoja pesemään. Tuli muuten mieleen, että jos et jaksa niitä pyykkejä jäädä ottelemaan kovin pitkäksi aikaa, niin minä voisin samalla kun sitten jouon tästä, niin laittaa sinunkin pyykit kuivumaan. Mä laitan ne itse. Joo. Älä koska mun pyykkeihin. Hei! Oltiin aika aikaisin. Se on ihan hyvä. On tässä just lähdössä, niin voit aloitella jo. Okei. Eli olohuoneen pöydällä on lista asioista, mitä sun pitää tietää. Voit vaikka aloitella olohuoneesta. Tai no, mistä minä tietäisin. En oo siivoja. Mut no niin, ala hommiin. Minä en tuu hetken takaisin. Työiloa. No moi. No hei, tuutko avaan tän oven? Mä oon ollut tässä ainakin joku 5 minuuttia. Tuutko tähän asuntoon 4? Siinä on ovi auki, niin pääset siitä sitten. No, okei. Juu, moi. Siis mitä sä täällä teet? Niin kuin olin palauttamassa naapurille se huivia, kun se oli jäänyt tuohon sen oven väliin, niin... Ei yllätä mua. Taivaan liian kiltti. Niin, ja sitten se vielä luuli mua siivoojaksi. Siis miksikä luuli? Mua siivoojaksi. Ei tää oo hauskaa! No joo. Ei oo. Sori. Mutta siis, mitä? Sä et korjannut sitä? No, en mitenkään erikoisemmin. Samu, sun pitää oppia pitään puolias. Joo. Kerro mulle, että et ollut oikeesti alkamassa siivoamaan. En. Paljostain. Okei. Se haluaa tästä sitten olohuoneen siivotuksi, makuuhuoneen myös, keittiö, sieltä pilaantuneet ruuat roskiin ja... Hyvin. Vessan siivous. No etkä siemennä ruveta siivoamaan. No en tietenkään. Mehän ei muiden kämppiä siivota, ellei se meidän homma oikeasti ole. No mitäs se sitten? Häh? Tuu nyt pois sieltä toisten keittiöstä. No niin, laita pois, anna tänne. Älä nyt.
helvettiä? Jos oot täällä mua vaan pilkkaamassa, aiheuttamassa lisää harmia, niin ala mennä. Nyt mun pitää siivota vielä tää sun sotku. Eikä pidä. No pitääpäs. Kuunteles nyt. Sä oot kilteä ja ihanin ihminen koko maailmassa. Todellakin uskon näin. Mutta sit se samalla tarkoittaa myös sitä, että muut ihmiset voi helposti käyttää sua hyväksi. Sä et osaa pitää puolias. Häh? Joo, niin. Sen tarvii loppua nyt. Joo. Häh? Joo. No. Nyt on terapian aika. Minkä terapia? Elää enempää, Makkisi. Mitä helvettiä? Noniin. Sä pystyt siihen kyllä. Annat sen viha ja raivon tulla nyt ulos. Hallo? Moi. Hannele tästä siivous-S:ltä soittelee. Terve Hannele. Joo, sellaisella asialla, että mä en tänään valitettavasti pääse sitä sun kämppää siivoamaan. Mulla jäi auto tien varteen, niin en uskalla enää sillä ajella. Joo, no asian pitäisi olla kunnossa, niin ei siinä mitään. Joo, pahoittelut vielä. Haluaisit sä varata uutta aikaa vaikka ensi viikolle? Mitä helvettiä? Joo, mä oon todella pahoillani tästä. Niin, haluaisit sä varata uutta aikaa ensi viikolle? Haloo? Oot sä siellä?